Joo. Tosta vähän. Tein pieniä muutoksia ja huomasin juttuja, että nää on niitä vanhoja lehtiä nämä. Tosiaan joku oli kommentoinut näin, että leijonalaukaus, mä kerroin vähän väärin, että leijonalaukauksi viime vuonna sai euro 50 sentillä, mutta joo, sai, mutta ensimmäisen paketin sit loput oli 2 eurolla, eli se piti vähän tässä sanoa, että se oli väärin. Tuolla on paljon kysytty budjetista, että mikä tulee olemaan. Mä en itse asiassa tiedä vielä, että mikä se budjetti tulee olemaan, mutta mä oletan, että jossain siellä alle 200. Mä en oikeastaan tiedä hirveästi, mulle tulee verta leuvosta. Finnit on parhaita. Mä en oikeastaan tiedä, että mikä se mun budjetti tulee olemaan, mutta joku alle 200-250-200, jotain sanotaan semmoista. Mulla ei ole mitään käryä vielä, että mikä se tulee olemaan, mutta tämän tyylinen. Tosiaan tuossa oli tullut verkkokaupasta, mä en nyt tiedä missä se on, mutta verkkokaupassa on outletti, eli täällä Helsingin verkkokaupassa on outletti. Ja siellä oli pari semmoista jännää juttua, mitä mun piti ottaa tässä huomioon, että sinne kannattaa siis mennä. Siellä on, katoinko mä nyt oikein, niin täällä on pari semmoista jännää. Tässä ei itse asiassa listassa ollut laitettu paljon mitään vielä, että koko valikoima pitäisi tulla Rakettikeijun sivuille tulevaisuudessa. Että yksi mikä mua kiinnosti tässä näin oli tää mahtipommi, mitä sai joskus, oliko se viime vuonna, sai mahtipommeja vähän joka puolelta. Nyt niitä saa verkkokaupasta Keijulta niin 2,05 € kappaletta. Eli jos on Thunderking ystävä, niin mä veikkaan, että sinne kannattaa käydä, koska mahtipommit on lähes samanlaisia kuin nuo isot. Mä en tiedä, näkyykö se isot Thunderkingit. Ja tossakin on euro 50. 3 kipaletta ja tossa saa 5 kipaletta. Niin siinä saa vähän niin kuin, se on niin kuin 50 senttiä yksi Thunderi. Niin tässä sitten taas on 20 senttiä se nyt sitten on. Mä en osaa laskea. Laskekaa joku mun puolesta. Mutta halvemmaksi se kumminkin tulee. Siinä on niinku yksi tunteri saa ilmaiseksi vähän samalla asialla. Ja sitten oli tämmönen Deluxe Pata. Mä en siitä tiedä mitään, niin mä en osaa siitä sanoa mitään. Mutta tämmösiä juttuja, uusia juttuja nyt tässä on tullut. Toi verkkokauppa oli vähän tämmönen jännä, mikä niinku kiinnosti, että mitä tulee ostettua. Ja mulla on jotain asiaakin tässä, mutta sit mä en jaksanut enää. Mä en tiedä enää mitä mun piti sanoa. No kumminkin. Dragon Rising tykistöpatteri. Siinä kuulemma, kun mä kyselin sitä tai ihmettelin, missä on toi, tuossa on toi 16 paukkuvaa buddhaa, niin tää on tää pikku buddha, että missä on se isompi buddha, niin se on toi Dragon Rising tykistöpatteri, niin olis kuulemma se. Eli se on vaan vaihtanut niinku papereita. Eli muistakaa, tykkäätte myöskin tästä
16 paukkuvasta buddasta. Siinähän oli se, että siinä tulee se miina ekaksi ja sitten tulee se tykistö ylös, joka räjähtää kivasti. Niin siinä on se miinakohta, joka kiinnostaa mua hirveästi. Se on erittäin hyvä. Tuossa on toi Thunder-patterikin. Mä en tiedä mikä se on, mutta sen voisi ottaa tänä vuonna. Joskus se on se sama kuin Angry Cake. En mä tiedä mikä se on. Oliko tota Thunder-pataa viime vuonna? Okei, nyt olisikohan se tuo äkäinen anoppi, kun se on sama hintana. Se voisi olla tuo äkäinen anoppi. Se on sama hintana 5 euroa 50 senttiä. Mutta en mä tiedä tästä. Tää on vähän tämmöistä säätämistä vielä. Mä en oikeastaan tiedä vieläkään mitä kaikkea mä tuun ostamaan, mutta tulevaisuudessa näkee ja päivittää. Mä löysin tämmöseen. Tää on Panasonicin NVGS27. Tällainen videokamera, josta saa tämänkin tälleen käännetty kivasti. Tässä on mini TV nää kasetit, mini DV kasetit. Joten mä en oo niistä oikee. Mä jotenkin jumahdin niihin videokameran niihin valtaviin isoihin, mitä pidettiin tuossa olkapäällä. Ja sen jälkeen suoraan menin sitten tähän digitaaliseen tähän aikaan. Näihin kännyköitä joka puolella. Mut mä ajattelin kokeilla tällä näin myös kuvata jotain. Tähän pitää vielä ostaa vaan FireVire-kaapeli, jos on sillä selvä sitten. Mä en tiedä, tää voisi olla ihan hyvä kans käypää. Täytyy katsoa. Täytyy vähän kahtella, että miten... Mitä... Mut kameroita tulee olemaan. Sitten on makea lupas, että se saa sen isän Note 3. Se saa semmosen Note 3, niin siinä on kuulemma Uber Full HD. Paska vehje, joka on hemmetin eeppinen kuulemma, niin saadaan sekin vielä videokameraksi. Eli videomateriaa tulee ja pitää tulla. Mä nyt tällä hetkellä pakotan itteni, että joka päivä 27. päivästä lähtien tulisi jotain videoita. Ja itse asiassa mä ajattelin näin, että joulun jälkeen jopa voisi ajatella. Itse asiassa mä voin luvata, että 25. päivä, kun on joulupäivä, mä lupaan, että silloin aloitetaan. Mä voin tässä teidän niin kuin kanssa tässä samanaikaisesti, kun mä voin tehdä vaikka listaa, että mitä kaikkea tulee ostettua. Mä voisin tehdä tämmöisen, tää olisi aika hyvä. Mutta tää oli tämmönen päivitysjuttu, tossa olisi muuten pankkeja. Mä en niitä pankkeja ollut pitkään, ne oli kyllä ärsyttävän paskoja, mutta semmoisen kuin teippaa eksosettiin ne avot. Lentävä tankki. Kato, normaalinnahan noi on ihan turhia. Pitää vähän ekstreemiä. Pitää vähän miettiä, että mitä kaikkea kivaa tekee. Laittaa tämmösen tölkin niin kuin täyteen vaikka tuu. Täyteen vaikka tommosia helvetin paukkumatoja, mitä tossakin on. Tää on vaan Prisman paskalaitos. Mä kävin muuten tänään Prismassa ja siellä oli aika ironinen asia. Siellä oli siinä missä se ilotulite myyntijuttu häräpäke on tulossa, niin siinä oli semmoinen kyltti, missä lukee, että tähän 27. päivä tulee Suomen halvimmat ilotulitteet myynti. Mä olin silleen, olis pitänyt ottaa valokuva siitä, se oli halvimmat. Really. No joo, ehkä silleen halvin, koska Prisma taitaa olla ainut, joka myy näitä tuolit, tulite kuolit, mä en tiedä näkyykö se, mutta se on toi logo.
Mä en tiedä, että kuka muu näitä tuotteita myy, mutta siis mä haluaisin, että joku muukin möisi näitä, koska joo, nämä on tosi laadukkaita, mitä nämä myy, tietyt jutut. Ja erityisesti, niin kuin mä sanoin viime videossa, oikeasti toi tuplatykki, se on hieno. Siis se on just siinä se viuhka ekaksi ja sitten se tunnekimpamaus. Että toi tuplatykki oli tosi hyvä. Mutta sekin on oikeasti niin kallis, että ei tää oikeasti, siis tää on ihan hirveetä paskaa. Tää tein niinku, joo, toivois polttaa saman tien. Mut joo, ei tässä muuta sen erikoista. Mä tein tämmösen päivitysvideon vaan ja testaan tämmöstä. Tää on muuten ensimmäinen video, mitä mulla on. Tai itseasiassa mulla on toinenkin video olemassa, mutta... Tämä on aika mielenkiintoinen. Yleensä tottuu tämmöiseen se. Mut joo, tapaamisiin.